vikakoodilukiot on yksi tärkeä osa-alue. Sitten on muutossarjat on toinen ja sitten auton ostimet. Kaikki alkoi mun omasta rikkinäisestä autosta. Mulla oli semmonen Volkswagen Passat ja siinä oli sitten vähän erinäisiä ongelmia ja sitä oli käytetty monta kertaa jo sitten merkkiliikkeessä ja sitä ei tuntuu, että sitä ei saa kuntoon, vaikka se oli käytetty siellä, niin päätin sitten, että jotakin täytyy nyt kehitellä ja tilasin sitten Saksasta semmoisia vikakoodilukijoita, joilla päästiin lukemaan itse niitä vikakoodeja siitä autosta ja tilasin niin useamman niitä laitteita ja kokeilisin, että tämmönenhän voisi olla semmoinen tuote, mikä voisi mennä kaupaksikin ja laitoin ihan huutonettiin myyntiin ja sain siitä yhdestä laitteesta sain jo sen, mitä mä olin itse niistä 3 maksanut ja sitten sen jälkeen päätin, että no, tästähän voisi tulla jotakin vähän lisää liksaakin ja perustin toiminimen ja tilasin 10 kappaletta näitä samaisia laitteita. Pian sitten perustin myös verkkokaupan ja totta kai sinne tuli muitakin tuotteita jo sitten se alkuvaiheen jälkeen, mutta niitä alkoi menemään puolessa vuodessa sitten niin paljon kaupaksi, että uskalsin jättää normaalin päivätyön pois, että jäin niin ihan pelkästään sen oman firman varaan ja siitä se sitten lähti etenemään. Auton ostimet ja sitten vikakoodin lukijat ja Xenon muutossarjat. Sitä on tärkeimmät tuotteet. Se tosiaan, että pyritään löytämään semmoisia tuotteita, mitä ei ihan kaikilla ole. Ja sitten myös se, että yritetään pysyä kilpailukykyisenä. Meiltä saa halvemmalla mitä sitten näiltä muilta Suomen toimijoilta. No, koko Suomeen myyä. On mietitty laajenemista myös tähän Ruotsiin esimerkiksi, mutta se nyt on pysynyt kuitenkin sillä, että se on ihan yksittäisiä tilauksia, mitä tulee, että ei mitään merkitystä meidän yrityksen toimintaan tässä vaiheessa. Ei nyt varsinaisesti hirveitä vaikeuksia, mutta on harhailtu vähän väärillä teillä, että esimerkiksi konttoritarvikkeita myytiin jossain vaiheessa ja se osoittautui vääräksi tieksi ja se sitten torpattiin jossain vaiheessa. No, kyllä se perustuu aika pitkälle sen oman maahantuonnin juttuihin, eli me tosiaan yritetään markkinoilta löytää semmoisia tuotteita, mitä ei niin muilla ole, ja itse maahan tuodaan ja itse myydään loppuasiakkaille. Siinä jää silloin monta välikättä välistä pois, että pystytään olemaan kilpailukykyisiä. Ja kyllä tarkoitus on löytää edelleen uusia tuotteita, jotka liittyvät tähän autoalaan ja sitten tarkoitus on myös sitten jälleenmyyntiketjua vähän laajentaa. Meillä joitakin jälleenmyyjä on tällä hetkellä, mutta siihen ei ole panostettu oikein kunnolla vielä, että oltaisiin niin aktiivisesti haettu jälleenmyyjiä. Siihen on tulossa nyt muutos, että saadaan volyymia kasvuun.